päivää. Päivää. Moro. Mikäs meihin? Täällähän tapetaan ihan silmittömästi. Joo. Tulitteko tankille? Mitä miehiä? No eikö se nyt vähän vaatetuksesta ja autosta? Poliisia. Patekarrettia. Mitäs täällä? Morgani. Päivää vaan. Täällä tapetaan zombeja. Nähtävästi. Heti pyöriä kipussa. Joo, näitä on löytynyt. Tämmönen punainen oli nosta. tuolla Rosewoodissa, niin... Joo, pistää sinne. En tiedä. Taisi olla moottori. Kyllä. No mitäs miehiä te oot? Kyllä Tai no te me ollaan tiedät. vissiin toinen ollaan nähtykin jo tässä. Eihän me mitään miehiä. Kyllä te meidät varmaan tiedätte, kun se yksi teistä poliista ties mun nimenkin. Niin, se on vähän jännä. Tai eikä se mikään Joo. jännää, mutta kaikki meidät. Niin. No, jatketaanko me matkaa? Taipas taskuja katsoa. Ai, Mitä se okei. Mitä se taskuja kattoo? Mitäs sieltä löytyy? Kai se. Niin. Saadaan niitä katsoa. Saako reputkin maahan? Saa. Joo. Tässä Totta olisi kai. käsiä pystyssä. Tänään. Joo, eihän siellä mitään ole. No mitäs meillä on? Ei tässä? tietenkään. Ihmeellistä epäilyä. Niin. Kunniallisia kansalaisia täällä kiusataan. Ai jaa, niinkö se on? No sitten vähän tuntuu. Ihan perustaa, pidetään kato turvassa kansalaista. No joo. Ja se tietysti. Täällä on liikkunut kaiken näköistä ryökälettä on tullut vastaan. Niin varmaan. Joo, vasta tossa oli yksikin. No niin, laskekohan ei oo mitään. Joko mä saan sen mun sissapongin takaisin? Ei, se ei ollut sissapon. Ihan varmasti oli. Ei ollut. Kyllä me yritettiin, mutta ei me löydetty siitä oikein semmoista järkeä. Ei ollut mitään. No ei kai sitä mitään. Ihan rehellisiä kansalaisia. No näin. Näköjään. Saakos teitä tässä? Ei kai meillä on mitään No ei. syytä. Moottori Haluatko pyörisi. sitten vielä kattoo ne pyörät? Tokkee. Siellä ei oo yhtään. Huumeita täällä. Tää on siellä rengas ja... Eihän sitä ikinä tiedä, kuka täällä poliisiautolla pyörii poliisivaatteet päällä. Niin. No näin se on parempi olla varovainen. Ei kun etittiin tässä semmoista yksinäistä kävelijää, kun sillä näyttää auto jääneen tälle matkan varrelle, niin Joo, mikäs se tultiin vähän Ei mä tiedä, siinä oli auto hajonnut sillä, niin käytiin vähän tutkia.
Semmonen matkailu. Se on. Kato valkoinen Stetson. Tarvittiin. Meillä on kato niitä siellä hyllyllä ja laitettu talon reunuksen. Joo. On kans uima-altaan runnus täällä. Pensaako tulitte hakemaan vai? No ei me tosta saada hirveästi. Se on pois. Ai jaa. Et generaattori kun siihen laittaa, niin kyllähän se rupeaa. Niin. Ei. No joo, tietysti. Vois olla. Viiteille jo vissiin sit niinku opetettu miten se toimii. No voi olla. Joo, Se voi nyt joo. teille kuulu sinänsä. No ei tietenkään. Ajattelin vaan kun tyhjentelette täällä. Käydään tossa kalakaupalla. Jos ei näillä herroilla ollut vielä. Ei, jatkakaa vaan.